Minun yläkerrassani tehdään isoa remonttia. Remonttiseurantakohteesta ja täällä me puuhastellaan väliseinien kimpossa, vai mitä? Joo. Ensin miehet olivat töissä vain arkisin 8–4, mutta tänään, siis lauantaina, minä heräsin jo kello 7 kamalaan meteliin. Se on tulehdus. Ei se parane itsestään. Sinun täytyy mennä... Anna, katso opiskelija-aika. Kyllä sinun pitäisi tämä tuntea. Sinä olet kamala. Tervepä terve, mä oon Pentti. Pikachu. Kaksoispiste, viiva, tee. No, sitten minä otan lasin valkoviiniä. Olutta. Älä osta kannasta. Tavataan taas.